Niin, pelataan seniori SM-miehet 4-5, ottelu Vesa Konttinen vastaa Timo Nousmaa. Konttinen syöttää 0-0. Vaihto 1-0. Vaihto 1-1. Kaksi yksi. Väärin. 3-1 oikea. Vaihto 2-3. Net pallo. 2-3 oikea. Väärin. Vaihto 4-2. Vaihto 3-4. Vaihto 5-3. Joo, se hyvä. Väärin. 6-3. Vasen. Väärin. 7-3 oikea. Väärin. Vaihto 4-7. Viisi 7. Vasen. Väärin. Vaihto 8-5. Väärin. Vaihto 6-8. Väärin. Vaihto 9-6. Väärin. Vaihto 7-9. Väärin. 8-9.
Vaihto. 10-8 eräpallo. Konttisella 11-8. 90 sekuntia. Viisitoista sekuntia. Pelataan toinen erä. Konttinen syöttää. 1-8. Vaihto 1-0. Vaihto 1-1. Leppäala. Kaksi, yksi, vasen. Väärin. 3-1 oikea. Neljä, yksi, vasen. Viisi, yksi, oikea. Kuusi, yksi, vasen. Seitsemän, yksi, oikea.
väärin. Vaihto 2-7. Kolme, seitsemän, vasen. Väärin. Vaihto, 8-3. Väärin. Vaihto, 4-8. Viisi, kahdeksan, vasen. Vaihto, 9-5. Vaihto 6-9. Väärin. Vaihto 10-6. Eräpallo. Erä Konttiselle 11-6. Pelataan kolmas erä. Konttinen syöttää 0-0. Vaihto 1-0. Kaksi nolla, vasen. Kaksi
3-0 oikea. Vaihto 1-3. Väärin. 2-3 vasen. Kolme oikea. Neljä kolme vasen. Vaihto 4-4. Väärin vaihto 5-4. Kuusi neljä vasen. Seitsemän neljä. Väärin vaihto 5-7. Väärin vaihto 8-5. Vaihto 6-8. Väärin. Vaihto 9-6. Vaihto 7-9. Vaihto 10-7. Erä ja ottelupallo. Ottelu Konttiselle 3-0. Ja Konttinen ja Nousmaa sitten tulevat seuraavaan tuomarointiin. Kiitos.
Thank you.
vai, vai. Oikein päin. Tää on väärin päin. Eli ei ole tämmöinen. Joo. Koivola ottaa. Thank you.
8. Thank you.
Koivula 11, 7. Oikein. Mun mielestä oli oikein. Oli... Katsotaan YouTubesta sitten.
7. Seitsemän. Viisi, seitsemän. Seitsemän. Seitsemän, seitsemän. Syötövaihto, 8-7. Syötövaihto, 8-8. Kahdeksan. Kymmenen. Kahdeksan. Ottelupallo. Elektiä. Erä Mannonen 11-8 koko ottelu. 3-2. Kiitos paljon.